painaa sit naps. Mitä sä luulet, että ne poliisit on ajatellut, kun sä oot soittanut sinne silloin aamulla, että sä nyt haluat tunnustaa, että sä oot ollut tällä hardcore-äijä? Usko, ja... oliko vähän skeptisiä sen asian suhteen? Ei, kun kato, kun mähän olin ihan vähän psykoissakin siinä, niin kato, kun mä jätin lääkkeet pois. Mulla on kahden suuntainen mielenhäiriö, maaninen muoto, eli mulla ei tule depistä millään. Tuo on tärkeä ihmisten tietää. Moni ei tiedä, että sulla on kaksimielinen mielialahäiriö. Sehän vielä vaikeuttaa. Kerran mä tossa siitä, mutta nyt vissiin vielä moni enempi tietää sitten. Ja, tai oikeastaan se virallinen diagnoosi on skitsoaffektiivinen häiriö. Ja siinä on niin kuin maniaa, että siihen ei liity depistä. Milloin tämä todettiin aikaisimmillaan? Mä sain 97, sain päästä eläkkeet. Se on silloin jo 90-luvulla jo todettu. Okei. Okay. Ja tota, ainahan mä oon ollut, kato, eihän mun, kun mä olin koulussa 70-luvun alussa, niin eihän silloin tiedetty mitään ADHD ja sun muita. Mä olin vaan pahasti häiriintynyt. Joo, niin tota, se oli se diagnoosi silloin. Ja tota, eikä ollut mitään näitä ADHD-lääkkeitä sun muita. No sitten kuitenkin, niin, mulla oli se tauti ja mä jätin lääkkeet pois, kun mä tyhmänä päättelin viisaana, että no niin, nyt kun mä oon uskossa, niin pyhä henki hoitaa mua ja mä en tarvi lääkkeitä. Se oli niin kuin virhearvio, koska mä pamaan hirveäseen psykoosiin. Ja ennen kuin kytät kerkäs tulee mua kuulustelemaan, niin mä siellä sekoilin ja joudun rundiin. Ja sitten sitä kautta vankimielisairaalaan. Ja siellä mä heiluin niin, että mun paino putosi 30 kiloa. Mulla on tuossa kuolematta lukee kiinaksi tuossa kädessä. Niin mä tain sitä rundin pleksiä ja huusin 3 viikkoa, että mä kuolen. Wow, okei. Okay. Niin tämmöisiä. 3 viikkoa. Niin, no, suunnilleen jotain. Mä olin siis viikkoa eristettynä ja remmeissä ja kaikkea. Ja hirveet sekoilu. Niin kun ne psykoiset on niin vakavat. Sen takia mä en suosittele mitään huumeita kellekään kannabista, enkä mitään muutakaan, koska... Epätasapaino. Niin, kato, jos lähtee sille, että se lähtee, että se menee sinne psykoosiin, niin ne on niin hirveitä olotiloja, että mä en toivo kellekään. Muistan, kun mä sain ekan 95 tammikuussa psykoosiin, mä olin Hesperiassa, niin... Valehtelematta mä lensin valon nopeudella maapallon ympäri 7 kertaa sekunnissa. Kiinan muuri näkyy ihan koko ajan. Mä mietin, miten tää on mahdollista. Jotkut haluu tohon tilaan. Niin, no niin, mä en halua. Tota, ja hirveet sitten 06, kun mä sekosin, anteeksi, 07, kun tulin uskoon, mä olin taas siellä psykoisessa sitten. Niin, ja silloin 06 keväällä Lordi oli voittanut ne Euroviisut. Niin mä kattelin avaruudesta. Siitä mä tiedän, että maa ei ole litteä. Koska mä en ole samaa mieltä jatkamaan. No, mä kattelin avaruudesta, kun Lordilla oli hirveät bileet. Eikö sä, pallo oli täynnä kaikki kieliä ja liskojuttuja kaikki. Ja mä kattelin avaruudesta, tuolla nyt bailaa, että ne voitti Euroviisusta. Semmoinen psykoosilla mulla. Ja hirveät juttuja. Niin, ja kaikki ahdist. Sitten mä olin maapallon keskipisteessä, mä en pystynyt hengittämään. Sitten kerran oli semmoinen psykoosi, että mä sain Jumalalta määräyksen, että no niin. Nyt sun sydän pysähtyi. Tops, se ei lyönyt. Ja ehto, että se rupeaa uudestaan lyömään, oli se, että mun pitää luetella Jouko Turkan Finlandia-ehdokas kirja Häpeää alusta loppuun kirjain kirjaimelta. Muuten mun sydän ei enää ikinä lyö. Mitä? Ja mä olin lukenut sen kirjan just, niin mä rupesin luettelemaan niitä kirjaimia ja siinä meni ikuisuus. Sitten kun mä pääsin alkuun H, niin tota pum, pum. Pum. Mitä? Tämmöisiä juttuja, niin on niin kauheita, että nämä on hauskoja vähän, mutta niin kuin, nyt tässä tulee taas tämmöistä matskua, mitä ei ole tuossa kirjassa. Sun pitää tämä jatko-osa tälle kirjalle. Mä oon vaimonkaan jutellut paljon näistä asioista, niin nytkin sä kaivat musta tämmöisiä juttuja, mitä mä en itsekään muistanut. Niin tuosta tota, puuttuu paljon tämmöisiä just, mitä ei ole muistanut, mutta nyt tulee esiin tämmöisiä niin kuin, ihan hirveitä asioita. Ja se tuntui niin kuin ikuisuudelta. Mä varmaan jotain 1000 vuotta niin kuin menisin, niin kun mä luettelin ne kirjaimet ja... Sydän ei lyönyt kertaakaan siinä aikana. Niin kuin, sitten siinä oli vielä sen ehtona, että jos menee väärin yksikin, niin se ei sitten tilkkaa. Ihan uskomaton, niin, uskomaton juttu. Niin, että mihin kamalaan niin pääsee tosiaan, että ei kannata leikkiä. Ja sitten on kato, näitä kannabisjuttupuolustajia, kun ne ei ymmärrä sitäkään, että jos joku alaikäinen polttaa kannabista, niin sen aivojen kehitys pysähtyy vääjäämättä. Saa se sitten mitä fiboi vaan tai ei saa. Että se on niin aikuisten leikki, jos on et, niin sit korkeinta, että nuorelle ei pitäisi. Ennen vanhaa, jos sä myit alaikäiselle roinaan, sä saat nenää. Nykyään mitä nuoremmat vaan käyttää. Nykyään alaikäiset myy alaikäiselle. Niin, niin.